Onpa outo virkapuku. Se on ajohaalari. Ajohaalari? Rikollisten taka-ajoon? Ehkä siihenkin. Pääasiassa kuitenkin moottoripyörällä ajoon. Moottoripyörällä? Takanasi. Oho, aika hieno. Vuoden 72 bemari, sillä kelpaa päästellä menemään. Sinä olet siis jonkin sortin liikennepoliisi. Kyllä. 70-luvulla liikennemäärät ovat kasvaneet niin, että liikkuvia tarvitaan jatkuvasti enemmän. Varmasti. Olen minä näitä automobiileja matkani varrella muutamia nähnyt, mutta nythän näitä vilisee jatkuvasti joka puolella. Niin, liikenteessä kuolee 1000 ihmistä vuosittain. Vai niin? Onneksi Kekkonen jyrähti uuden vuoden puheessaan ja vihdoin ollaan säätämässä lakeja, joilla saadaan liikennettä turvallisemmaksi. Miten autoille voidaan säätää lakeja? Ei nyt autoille, käyttäjille. Ajovalojen käyttöpakko talvisin, joo. 80 km/h yleisrajoitus, promillerajat, joo. Turvavyöt etupenkille. Mikä se promille on? Ei saa ajaa humalassa. Katso tuota valokuvaa moottoripyörän edessä. Siinä puhallutetaan autokuskeja. Siis mitataan hengityksestä, ovatko he juoneet alkoholia. Sääli. Minusta kuva näytti siltä, että poliisit pysäyttävät ja kättelevät ohiajavia. Luulin, että se liittyisi jotenkin siihen ystävällinen poliisikampanjaan. Mihin? Se yksi 50-lukulainen kertoo. Ah. Mutta miksi viattomia puhallutetaan? Eikä ne kaikki kännissä aja? Tuo on ennaltaehkäisevää toimintaa, jolla pyritään estämään onnettomuudet etukäteen. Lisäksi valvotaan ajonopeuksia ja liikennesääntöjen noudattamista yleisesti. Siis kyylätään syyttömiäkin. Tavallaan. Mutta yritetään poimia ne mädät omenat hyvien joukosta ennen kuin tapahtuu vahinko. No joo. Nykyään liikennevalvonta on helpompaa, kun poliisille on hankittu enemmän autoja. Vielä 10 vuotta sitten varsinkin syrjäisimmillä seuduilla poliisit käyttivät omia autoja. Omia autoja? Eihän se ole reilua. Ei ole. Hamsteritarrat autoivat paljon uusien autojen hankinnassa. Ihan vaan varmistan. Sanoitko, että hamsteritarrat? Sanoin. Selvä, selvä. Jos vähän voisit avata. No, 60-luvulla oli iso pula autokalustosta. Vai niin? Ja tämä toimittaja Niilo Tarvajärvi, tämä kaveri, joutui rattijuopon yliajamaksi. Sairasvuoteellaan hän sai idean, että laitetaan myyntiin hamsteritarroja ja että kuka tahansa saa ostaa sillä lailla. Näin. Ja tarroista kertyneet rahat käytettäisiin uusiin poliisiautoihin. Ja autoja saatiin lopulta 58 kappaletta. Oho. Hyvä Tarva. Mutta minusta on hei outoa, että ihmiset haluavat maksaa siitä, että heitä valvotaan enemmän. No siinä kai ajateltiin enemmän yleistä turvallisuutta. Mutta siinä sinä olet oikeassa, että vihaisia kommentteja on tullut jälkeenpäin. On vai? On. Jotkut ilmeisesti järkeilet, että tarroja ostamalla olisi jotenkin muka saanut esimerkiksi oikeuden ajaa ylinopeutta. Ja sitten kun heitä on siitä sakotettu, he ovat mananneet, että olisivat jättäneet tarrat ostamatta, jos olisivat tienneet. Mutta eikö se niin ole, että tyhmyydestä sakotetaan? No ei nyt pelkästään siitä. Onhan siitä apua. Hei, sä oot tosi hauska kaveri. Nähdään. Nähdään. Morjens.